Sulla on tietoa, taitoa ja rohkeutta, mitä muille ei tunnu olevan. Joo, tuli muuten hauska lause, se tarkkaan mietittiin, että se lentää. Se liittyy itse asiassa Ukrainaan lähteneen suomalaisen vapaaehtoisen taistelijan lausahdukseen, että kuka ei tule tekemään mitään ja hänellä on niin kuin tietoa ja taitoa, niin jossain välissä se tulee velvollisuudeksi sitten lähteä.